Kommentti kaikkeen. Morjesta. Kommentti kaikkeen -sarjassa tällä kertaa vähän tämmönen ehkä erikoisempi ja kenties pidempi jakso kitaristien päättymättömästä keskustelun aiheesta, eli kitarasoundeista, joista on myös netin keskustelupalstoilla jaksettu vääntää ainakin niin kauan, mitä meikäläinen on itse nettiin päässyt. Mun omat kokemukset aiheesta pohjautuu toki vähän ehkä suppeasti pääasiassa sinne raskaampien säräsoundien maailmaan, mutta toisaalta mitä sitä edellä mainittua keskustelua on seurattu, niin aika monen kokemukset ei pohjaudu yhtään mihinkään, niin uskallan sitten jakson tästä aiheesta tehdä. Ja nimenomaan niin kuin nykyajan valossa. Teen tähän jo aluksi tämmöisen eräänlaisen loppuyhteenvedon ja sanon, että nykyään kyllä niin kuin todella edullisilla keinoilla voi saada täysin levytyskelpoista kitarasoundia aikaiseksi. Ja siinä korostuukin se, että kannattaa vetää semmosella vehkeellä, mistä itse tykkää ja mikä kokee niin kuin käytännölliseksi. Raha ei ole varmastikaan semmoinen este, kun se olisi ehkä monelle voinut olla joskus vaikka 30 vuotta sitten. Saatoin muuten tuossa just vähän aikaa sitten lukemaan Tobias Sammetin omasta Instagram-postauksesta sellaisen faktan, että Avantasian ekalle levylle Henry Richter oli äänittänyt kitarat Line 6 podin ilmeisesti niin kuin siihen aikaan ihan niin kuin ykkösversiolla, mikä toivottavasti antaa perspektiiviä, että vaikka totta kai niin kun yritetään tehdä jotain laadukasta lopputuotetta, niin jokaisella osa-alueella pitää pyrkiä niin kuin parhaaseen mahdolliseen myös tekniseen toteutukseen, mutta niin kuin se, että ei käytäkään jotain kaikista parasta keinoa, mitä kuvitella saattaa, ei tarkoita sitä, etteikö voi saada aikaan niin kuin tosi kuranttia lopputuotosta. Ja kuin iso juttu sitten kitarasoundi, saati sen niin kuin jonkinnäköinen autenttisuus on missään niin kuin kokonaisuudessa ja lopputuloksessa, niin se on aina hyvä ja tärkeä kysymys. Tykkää muutenkin ehkä musiikissa ja elämässä ajatella mieluummin kokonaisuuksia kuitenkin kuin sellaisia yksittäisiä yksityiskohtia. Pari sellaista keskustelussa monesti läsnä ollutta pointtia haluaisin nostaa erityisesti esiin. Vastakkain on saatettu aiemmin asettaa esimerkiksi niin kuin täysin eri maailmasta olevat soundit niin, että on verrattu jotain sellaista oikeaa kitaravahvistinta ja kaappia, mikä soi vaikka sun vieressäsi. Ääni tulee kovaa sieltä kitarakaapista jossain treenikämpällä, niin semmoista soundia on verrattu sitten jostain mallintimesta tulevaan valmiiseen soundiin, mitä kuunnellaan vaikka hillityllä kotivolumella jostain kuulokkeista. Niin tämmöinen vertailu on aivan niin kuin totaalisen turhaa. Jos jonkun mallintimen tai vastaavan soundia haluaa niin kuin verrata siihen aitoon asiaan, niin silloin ehdottomasti sitä soundia pitää verrata sille, että se on äänitetty kitarakaiuttimesta mikrofonilla ja etuasteella ja sitten niin ajettu johonkin siihen samaan kuunteluun, mistä kuunnellaan sitten sitä mallintavaa TMS. Niin silloin sitten niin kuin ruvetaan olemaan oikeasti siinä maailmassa, että niitä pystytään niin kuin järkevästi vertailemaan. Ja sitten jopa sitä lopullista soundilopputulosta tärkeämpää on mun mielestä monessa tapauksessa tietty käytettävyys. Mulla esimerkiksi ei ole rivitalossa hyvää mahdollisuutta huudattaa kovalla kitarakaappia ja mikittää sitä, mutta se ei ole laisinkaan niin kuin ainoa syy, miksi mä käytän kotona niin kuin ensisijaisesti yleensä Kemperiä, vaan on ihan mahdottoman kätevää, että muutamalla napin painalluksella soundeja voi vaihtaa täysin tyylilajista toiseen vaihtelematta vahvistimia ja sitten palautettua taas niin kuin aiemmin käyttämänsä soundin ihan samanlaiseksi ilman, että täytyy niin kuin miettiä jotain mikrofonia täsmälleen samanlaista sijoittelua ja tuommoista, niin tämmöisellä asialla on oikeasti musiikkia tehdessä ihan mieletön merkitys kuitenkin. Mä en tietenkään voi väittää, että olisin omin kätösin ja korvin päässyt testaamaan mitään mieletöntä määrää kaikenlaisia erilaisia kitaramallintimia tai edes niinku mieletöntä määrää oikeita erilaisia kitaravahvistimia, mutta totta kai niitä on nyt jonkun verran ehtinyt näillä vuosilla jo kuulemaan ihan niinku livenä niin sanotusti paikan päällä ja sitten nykyisinä YouTube-aikoina tietysti sitten niinku jonkun toisten soittamina ja testaamina. Ja mitä mä nyt oon niinku viime vuosina kuullut ja soittanutkin niinku vaikka Kemperiä ja Axe FX:n laitteita ja vaikka niin kuin uudemman sukupolven Line 6 jotain niin kuin uusia merkkejä, jotka kilpailee niin kuin tosi edullisillakin tuotteilla samalla saralla tai niin kuin jopa sit niin kuin pelkkiä niin kuin tietokoneplugareita, niin ne soundit on tosi hyviä. Siis oikeasti aivan käsittämättömän hyviä. Toisaalta ehkä jopa vähän niin kuin liiankin hyviä.
Joten mun mielestä siltä pohjalta on niinku ollut helppo vastailla esimerkiksi sellaisille ihmisille, jotka multa on kysellyt jotain niinku mielipidettä tai vinkkiä asiaan, että kannattaa vetää ihan semmoisella laitteella, mistä tykkää, mistä tulee hyvä fiilis. Jos esimerkiksi digivalikot ja tietokoneet ärsyttää ja oikeat potikat ja semmoinen välitön fiilistelysäädettävyys tavallaan niin kuin viehättää, niin kannattaa ehdottomasti niin kuin vetää oikealla vahvistimella ja vaikka oikealla pedaaleilla. Ja jos se on kätevää siinä omassa kontekstissa, mitä sitä onkin tekemässä. Jos taas kompaktius ja niin kuin vaikka tallennusominaisuudet kiinnostaa, niin kannattaa mun mielestä ehdottomasti vetää digivehkeillä. Jos haluaa pitää työpöydän puhtaana tai työhuoneen puhtaana ja tehdä kaiken niin kuin omassa äänitysohjelmassa, niin totta hemmetissä kannattaa käyttää plugareita. Miksei? Se olisi kuitenkin aika tärkeää, että niin kuin soittaessa olisi niin kuin itsellä hyvä fiilis siitä tavasta, miten sitä hommaa toteuttaa. Ja se on mun mielestä just nykyisellään paljon määräävämpää kitarakamojen suhteen kuin se, että mistä se laadukas soundi sitten saadaan. Ja sitten tietysti tosi moni asia vaikuttaa siihen lopulliseen soundikuvaan. Se tietty semmoinen soitannollinen tone ja niin kuin se äänen muodostus tulee tietysti esimerkiksi särösoundeissa siitä vahvistimesta, tai jos käyttää pedaalia, niin semmoiset vahvistimen säröstä, mutta kaappi vaikuttaa tosi paljon kuitenkin sit siihen soivaan lopputulokseen, mikrofoniasetteluineen vaikuttaa ja sitten se miksaaja, joka usein on eri henkilö, vasta niin kuin vaikuttaakin. Ja samalla sitten kaikki muu se soiva materiaali äänitteellä tai livenä, missä ympäristössä itse tätä ääntä tuottaakin. Et siinä ollaan kuitenkin niin huomattavasti pienemmässä roolissa kuin siinä, että kuunneltaisiin vaan sitä yksittäistä kitarasoundia jossain. Eihän sitä tee kukaan muu kuin lähinnä kitaristi itse. Sen mä nyt kuitenkin ehkä suostun myöntämään, että semmoista mä en ole oikein kuullut tai ymmärtänyt, että oltaisiin saatu mistään mallintimista aikaan, niin on se sellainen tietty just siihen äänenmuodostukselliseen ja soitannolliseen soundiin vaikuttava juttu, että jos sitä kitaravahvistinta huudattaa sopivalla volalla samassa tilassa, tai kitarakaappia, kuin missä itse soittaa, niin silloin se kitara reagoi siihen syntyvään ääneen niin vahvasti ja erilaisesti, että sitä on kyllä varmasti niin kuin todella vaikea mallintaa. Siihen tulee semmoinen tietty sointilisä, mikä välttämättä ei olekaan edes siinä lopputuloksessa sitten olennainen, mutta mikä ainakin siihen soittofiilikseen kyllä tietysti vaikuttaa. Itse pystyn elämään ilman sitäkin, mutta se voi olla siisti lisä joskus. Ja niin tämän tyyppisen asioiden takia joskus saatan kuitenkin valita tietyissä yhteyksissä sen oman niin sanotun ison nupin ja kaapin niin kuin isot kamat. Viimeksi kun olin heavy-keikalla, niin kyllä mä niillä halusin vetää, koska halusin siihen sitten niin kuin semmoisen tietynlaisen siihen kontekstiin kuuluvan tunnelman itselleni. Ja yleensähän studiossakin ne kaapit huutaa jossain erillisessä kopissa, että on tää vähän tämmöistä. Mutta joo. Alkuyhteenveto tuli jo, mutta loppuyhteenveto tulee tässä, eli nykyään saa tosi hyvää soundia oikeasti melkein niin kuin minkälaisista kamoista vaan. Sitten voi keskittyä musiikin tekemiseen soundin lässytyksen sijaan. Kuinka hienoa. Tehkää niin. Tehdään niin.